Tänään me puhutaan siitä, että minkälaista on olla tunteellinen ihminen ja erityisesti minkälaista on olla tunteellinen ihminen, joka itkee todella monelle asialle, ja mä puhun siis omasta kokemuksesta. Eli tosiaan mä olen todella tunteellinen ihminen ja nyt mä kerron asioita, joille mä itken. Mä itken onnesta, mä itken kaipuusta, mä itken surusta. Mä itken, kun mä katson jotain sarjaa, jos joku kuolee esimerkiksi, tai jos tapahtuu jotain muuta traagista. Salkkarit on saanut mut itkemään itten traagisilla kohtauksilla. Musiikki saa mut itkemään, joskus tietynlainen musiikki. Videot, jossa ihmiset menee naimisiin, näkee toistensa ensimmäistä kertaa hääpuvussa, saa mut itkemään. Ja kaikki ihmisten hääpuheet saa mut itkemään, kun mä katson niitä videoita. Videoita, joissa tehdään raskaustestejä. Sekä negatiivinen että positiivinen niin kuin tulos niissä videoissa siihen raskaustestiin saa mut itkemään. Söpöt eläimet saa mut itkemään. Tai niin kuin eläinvideot. Sellaiset videot, missä lapsi oppii jotain uutta. Tai sellaiset videot, missä lapsi itkee. Tai esimerkiksi, kun mä oon nähnyt niitä videoita, mistä lapselle annetaan kuulolaite, että lapsi kuulee, niin ne ensireaktiot, kun se lapsi kuulee, niin mä itken niistä. Joskus mä haluan itkeä ihan tarkoituksella, eli mä kuuntelen tarkoituksella silloin sellaista musiikkia, joka saa mut varmasti itkemään. Mä katson sellaisia videoita, jotka saa mut varmasti itkemään, koska silloin mä saan helpotettua mun ajatuksia, kun mä saan itkettyä. Niin myös mä itken joskus silleen, niin kuin ihan tietoisesti haluan itkeä. Titanicia mä en voinut katsoa itkemättä. Sitten mä en voi katsoa salkkareita itkemättä, jos siinä tapahtuu jotain traagista. Siis aina jos joku kuolee. Esimerkiksi salkkareista ihan missä tahansa sarjassa, jota mä katson, niin mä itken aina. Kaikki, jotka itkettää sarjassa, niin itkettää myös tosielämässä. No riippuu tietysti tilanteesta, mutta yleisesti kyllä näin tapahtuu, että ne asiat, jotka itkettää sarjassa, myös itkettää tosielämässä. Esim. Mä muistan, kun mä näen niin kun mulle tärkeitä ihmisiä, silloin kun mä hyvästelen ne, niin mä saatan alkaa itkemään siitä, koska mä tiedän, että välttämättä ei näe niin useasti. Niin sitten mä saatan alkaa itkeä siitäkin. En ehkä nyt enää niin usein, mutta siis olen itkenyt ja saatan jossain vaiheessa. Tänäkin päivänä riippuu toki tilanteesta. Tällaiset tilanteet mua itkettää, niin tällaisissa tilanteissa mä itken. Ja mä oon tosi sellainen tunteellinen ihminen muutenkin. Joten niin kun jos tulee ihana viesti tai ihana puhelu, niin ne voi saada mut itkemään. Jos esimerkiksi joku kosii tai jotain tällaista, niin saatan alkaa itkeä tai kertoa niin kuin raskaudesta tai jotain tällaista, niin saatan alkaa itkeä.